Jumala väli. Se paikka, joka veli lue se Jeremia 7:4. Onko se 4? Joo. Että mä haluan tutkia, ja mä haluan tutkia teidän kanssa, että katsotaan milloin Jumala valmistaa tämä opetus. Mutta kiitos veli. No tenéis no fiéis en palabras de mentiras diciendo templo de Jehová, templo de Jehová, templo de Jehová. Monta kertaa sanoo Jumalan temppeli. Monta kertaa sanoo? Kolme kertaa. Mitä ihmistö kirja sana, jolla ole viisas? Mikä se on? Jolla viisas? Niin. Kuuntele mitä pyhä henki haluaa sanoa. Montako kertaa ole tuhosi temppeli, Jerusalemin temppeli, Salomon temppeli? Montako kertaa? Yksi kerta? Joo. Silloin kun Babylonia ottaa siirtopakolaisen sitten Babylonian juttalaisen sitten, eikö niin? Joo. Sitten tulee Jeesus Kristuksen aika vuonna 70. Mitä tapahtui? Tuhosi. Ja missä on temppeli? Tällä hetkellä. Juutalainen temppeli. Israelin temppeli. Missä on? Vai itko muuri, eikö niin? Ja mitä on suunnitelma? Rakentaa uuden temppeli. Eikö niin? Menemme ilmestyskirjaan 11. Yksi. Entonces me fue dado una caña semejante a una vara de medir y se me dijo, levántate, mide el templo de Dios y el altar y a los que adoran en él. Ja minulle annettiin sauvan kaltainen ruoka ja sanottiin, nouse ja mittaa Jumalan temppeli ja alttari ja ne, jotka siinä kumartain rukoilevat. Minä vuonna, että Johannes kirjoitti tämän. Olisiko se ollut jotain 90 vuotta? Ja? Niin. Jeesus Kristuksen jälkeen. Aivan. Tämä on viisas. Ja milloin ne tulevat kaksi? Jatka lukea. Tämä on vähän pikkuisen, mä haluan sanoa teille. Eli jää kaksi vai? Ja kaksi ja kolme. Vai kolme? Lyö kolme. Ja minä annan kahdelle todistajalleni toimeksi säkkipukuihin puettuna profeetoille 1260 päivän ajan. 4. Nämä ovat ne kaksi öljypuuta eli kaksi lampujalkaa, jotka seisovat maan Herran edessä. Kaksi todistajaa, milloin he tulevat? Okei. Helppo. Eikö niin Raamattu ole ihan yksinkertainen selitys? Se oli kolme temppeliä, joka tuli. Mutta tämä temppeli on valmi, koska tämä temppeli valmistaa Antikristus. Ja sitten tulee tämä pari todista, joka voi olla Moises, voi olla Elias. Ja ne tulevat, ja sitten kuitenkin, että sen aika, kun Antikristuksen aika, mutta on tärkeää ymmärrämme, miksi on Jeesus Kristus niin lähellä. Jeesus Kristus on lähellä. Jumala ei sano, milloin Jeesus Kristus tulee. Jeesus Kristus ei sano, ei kuka tietää, mutta kuitenkin profetian kautta me tiedämme, milloin Jeesus Kristus on lähellä. Eikö näin? Ja temppeli, kolmas temppeli on valmi rakentaa. Nyt on valitse Israel, valitse papisto, papi, yli papi. Nyt valitse jo trompetti, hopea trompettia. Passosana soi. Nyt on valmi se lehmä, punainen lehmä. Nyt Israelissa jo. Siellä ole valmi jalkalampu, jalkalampu on valmis. Siellä on valmi poita, altari, instrumentti, ne ole valmi kaikki. Mitä estetään moskeja, muslimi? Mutta joka tapauksessa voi tulla sota, vaan jotain pitää tapahtua Israelissa, kun rakentaa tämä temppeli.
Ehkä voi tämä moskeja voi tulla sodan kautta, voi tuhota, tai voi rakentaa temppelin vieressä. En mä tiedä, mitä ne sovittu, mutta tällä hetkellä profetian sen kautta, että tiedämme, Jeesus Kristus on lähellä. Kaikki menee järjestyksen mukaan. Nyt on paljon, nyt on apostasia. Luopumus. Luopumusaika, eikö niin? Ja Raamattu sanoo myöskin luopumusaika, ennen antikristu tulee pitää tapahtua luopumusaika. Ja me olemme sen aika, että paljon menestyteologia, nyt ekumene ihan sekaisin. Mieti mitä on tärkeää. Nyt kun on temppeli, tämä kolmas temppeli rakentaa, kaikki on melkein valmis ja kaikki on valmis, vai mitä tämä moskeja ongelma pitää tuhota, tai en tiedä mitä sillä on tapahtunut tulemaan, mutta silti Israel on valmiin rakentaa, ei kukaan estetä. Ja tämä pitää tapahtua, koska luopumusaika on valmis. Ja muistatko, silloin kun antikristo tulee, sitten perustaa yksi Raamattu. Ja tämä Raamattu on lähellä. Mitä se tarkoittaa, jolla ole Reina Valera, pitää säilyttää, pitää huolehtia. Koska kaikki käännös, joka nukuaika se on, koska nyt on kaikki maailma sekaisin, kristitty on sekaisin. Ja se sanoo, mikä käännös on parempi? Onko tämä, onko sinun käännös, minun, kuka on, kumpi on parempi? Mitä tämä uusi maailman järjestys tekee? Valitse yksi kans. Se laki mukaan tämä on, joka kaikki kristitty pitää olla. Niillä on. Tämä on. Ei mitään muuta. Kaikki, joka tekee teidän sekaisen kans, pitää, en mä tiedä mitä tehdä, ja sitten niillä ole jo valmis. Muistatko, kun antikristus ja uskonto, kun perustaa yksi uskonto, että kaikki pitää, että totele, mitä ne perustaa. Ja tämä aika, ja mitä se tarkoittaa, on aika, ja tämä puhuu meille paljon ennen kuin Jeesus tuli. Ja veli, siellä paikka, mitä sinä lue, se oli oikein paikka. Ja muistatko silloin, kun sanoi Johannekselle, että mitata temppeli tarkoittaa, se oli sen jälkeen. Sen jälkeen, 70 vuotta plus 290 kun kirjoitti. Se on temppeli, joka tulee. Ja antikristo on tullut, on lähellä, en mä tiedä, onko olemassa, mutta pitää lähellä. Mutta pitää tämä temppeli rakentaa, mutta ensin, ennen antikristo tulee, valmista ekumenin kautta kaikki uskonto kokoontua uuden uskontoon. Ja varovasti joku aika myöskin, nyt katolinen kirkko estrategia on semmoista, alkaa tehdä seurakunta yhteinen kristillinen kenenkään uskonton kanssa. Koska Pavi, Vatikaani tai katolinen kirkko haluaa yhteyttä kaikki kristitto vai yksi. Mutta tämä on mitä, ne ottaa tämä, ekumene ottaa tämä paikka, mitä Jeesus Kristus, että olkaa yksi, niin kuin minä isä, olemme yksi. Muistatko se paikka? Joo. Se Johannes 7. Joo. Tarkoittaa, että ne haluaa peristää yksi kirkko, yksi seurakunta, joka johtaa kaikki kristitty. Idea on semmoista, että katolinen kirkko tällä hetkellä, ne puhuvat, niillä on paimen. Ei ole papi, joka pukeutuu niin semmoista vaatteja, joka me tiedämme. Nyt ne kautta esimerkiksi paimen. Ja se paimen niillä on Raamattu mukaan ja puhuu tosi hyvin, mutta ne puolustaa heidän oma harhaa. Ja me pidämme varovasti sen takia, että kun me kuuntelemme, voi niin hyvä tämä paimen tai pappi puhuu tosi hienosti ja puhuu ihan raamatullinen. Ei kaikki, vaikka ajattelemme, puhuu tosi hyvin, mutta on jotain valhe, joka ne haluaa puolustaa. Ne haluaa puolustaa. Esimerkiksi Marialla ei ole muutama lapsia niin kuin Jeesus. Ja Maria ja no nation.
Ja sen takia se uusi kaanus, joka tulee kaikille kristitty, kaikki manipuloida se, mutta kaikki me uskomme niin kuin katolinen harra opetusta on. Mutta tämä mä haluan sanoa teille, nousemme rukoilemme ja pyydämme Jumalaa antaa viisas. Rukoilemme ja pyydämme Jumalaa viisas. Jeesus on lähellä, ei ole aika leikki. Ei ole aika leikki uskonto, ei leikki seurakunta, on aika pysymme oikein lujana uskossa ja rohkeasti. Vaino tulee myöskin, jolla haluaa elää oikein Jumalan edessä, joka haluaa olla elää uskollinen Jumalalle. Vaino tulee ja tulee niin lähellä. Ei vainota niille, jotka ole tekee yhteinen kristillinen yhdessä työ tai ukumeni. Ei se muuta, että vainota. Se vainota sulla mua, joka me puhumme totuus. Ja me paljastamme kaikki pyhän kautta, että kaikki mitä on harha ja tämä ekumeni, että vihollinen suunnitelma antikristu henki mukaan.